Tirosen Leena, tähän loppu tänään tie. Mitkä fiilikset nyt on? Vähän sellaiset sekavat. Tavallaan mä oon, tai siis olenkin tosi pettynyt siitä, että en päässyt finaaliin ja sinne mä nyt olisin halunnut mennä, mutta sitten tavallaan taas sit on vähän huojentunut siitä, että mua pelotti se jäähalli niin paljon, että niin, mä en oikein tiedä, nyt on aika sekavat tunnetilat tällä hetkellä. Mutta sulla oli ihan loistavat vedot tänään. Oliko sun mielestä joku sellainen selkeä juttu, mikä olisi mennyt pieleen? Ei, mä oon ihan tyytyväinen siihen, että tiedätkö, se oli just kaikkein tärkeintä, että sit kun tippuu, niin tippuu silleen, että on itse tyytyväinen niin kuin noihin vetoihin. Ja nyt mä oon niin kuin tyytyväinen. Ne meni just niin kuin, kyllä ne vedettiin ihan niin kuin sydänjuurista asti. Ja se oli kovat otsikot, että Leena riisuu lavalla. No. Unohdit sä jotain tuossa lopussa tempasta? Tää oli aika hyvä silleen, että mun veli soitti aamulla mulle, että niin, että oot sä nähnyt minkälainen otsikko on, että mitä hemmettiä sä oot tekemässä siellä lavalla. Sitten mä olin silleen, että mä otan kengät pois ja jakun pois. Silleen, se oli mulle yllätys se otsikko. Se oli ehkä vähän yliampunut nyt. Mutta kengät lähti aika näyttävästi. Joo, vähän pelästyin itsekin, kun meinas mennä kameramiestä päähän tai kameraan, niin sitten olisi tullut kallis lasku mulle perässä. Miten sulla nämä biisivalinnat, miten ne tänään tapahtui? Nämä omat biisivalinnat. No Tori Eimos oli mulle silleen niin kuin aika selkeä, että jos mä jossain vaiheessa pääsen itse päättämään, niin mä vedän sen. Ja sitten tietenkin niin kuin oman musan vetäminen, niin sehän on ihan mahtavaa, että pääsee täällä sitä tekemään. Ja en mä tiedä, ne tuli tosi niin kuin luonnollisesti ja helposti ne valinnat. Tuossa mä äsken Lindan kanssa puhuin susta ja mietittiin sitä, että olisiko tämä formaatti ollut sulla ehkä jonkinnäköinen riippa kivistä loppujen lopuksi, jos olisit vaikka voittanut sen, niin onko sun mielestä ehkä toisaalta hyvä kuitenkin näin päin, että tässä kävi tälleen, että sä et voittanut sitä, jos olisi sidottu ehkä sit liikaa siihen X-Factor-hommaan? No voihan sen niinku tolleenkin ajatella, ehkä mua on niinku eniten pelottanut se, että jos niinku, mitähän tämä nyt taas muotoilisi, tämän sanoisi jotenkin fiksusti, mutta että ehkä se niinku voittajan paine tehdä se levy. Ja sitten kun se tehdään aika nopeasti tietenkin ja näin, niin ehkä se olisi niinku jännittänyt mua kaikkein eniten siinä, että kuinka nopeasti se tulee ja niinku tässä X-Factor-imussa ja näin. Nyt jos tulee levytyssopimus, niin mä toivon, että nyt olisi ehkä niinku, sekin on niinku hyvä asia, että olisi enemmän aikaa tehdä sitä. Niin. Sä oot tullut muutaman kertaa tuossa pudotuksessa. Mitä siinä vaiheessa liikkuu mielessä, kun siellä seisoskelee valokiilassa? No se tietenkin silleen tavallaan tuntuu aika pahalta, että sä oot siinä pudotusuhan alla. Sitten sulla on vähän sellainen pieni paniikki päällä, että nytkö tää loppuu. Ja sit taas ne pelastusbiisit, niin nehän on ihan mahtavaa mennä vetää, kun sit siinä on ihan erilainen energia, koska Joo. Siinä on vähän sellainen turpaanvetomeininki. Niin, no sit se menee taas niin nopeasti ohi, että siinä ei oikein kerkeä miettiä mitään. Joo. Onko sulla oma sellainen musiikillinen esikuva? No toi Tori Eimoshan on niinku silleen, Joo. se on tullut aika selkeästi esille, että se on yksi, mutta että niitä on tosi paljon. Mutta että kaikki naislaulajat, lauluntekijät, niitä löytyy levyhyllystä kyllä mieletön määrä kaikkia erilaisia. Okei. Mitäs Leenan tulevaisuus? Lähitulevaisuus on sellainen, että minä lähden mökille. Vähän ajattelin jättää puhelimen kaupunkiin ja mennä vähäksi aikaa hakkaa halkoja. Ja sitten sen jälkeen niin mä en tiedä. Sitten on kaikki on auki. Joo. Oletko kuitenkin viikon päästä finaalia seuraamassa paikan päällä vielä? Joo, totta kai mä tuun tänne sunnuntaiksi, että on niinku, se on nähtävä. Se on aggressiot purattu siihen mennessä mökillä. Joo, on. Siellä on tullut varmaan aika paljon klapeja. Sulla on kuitenkin aika monen fanijoukko varmaan tuolla, niin pistä niille terveiset vielä menemään. Kiitoksia kaikille faneille. Kiitos todella paljon, että olette äänestänyt, että mä oon päässyt tähän asti. Ja 3. sija ei ole häpeä. Kiitos. Ja se tsemppiä sulle jatkoon. Kiitti.